Tervetuloa Numeroguru YouTube-kanavalle. Nimeni on Riitta Virtanen ja Numeroguru-kanavalla avataan elämän salaisuudet numerologian uskomattoman voiman avulla. Meidän erikoisalaamme ovat Chaldean numerology, Vedic numerology, Loshu grid, mobile numerology, name numerology ja jopa handwriting and signature analysis. Numeroguru tarjoaa asiantuntevaa ohjausta auttaaksemme sinua tekemään tietoisia päätöksiä, jotka voivat muuttaa henkilökohtaista ja ammatillista elämääsi. Olitpa sitten valitsemassa täydellistä nimeä, ymmärtämässä syntymänumeroidesi syvempää merkitystä tai tutkimassa käsinkirjoituksesi piilotettuja piirteitä, meiltä löydät apua. Henkilökohtaiset analyysimme yhdistävät ikivanhan viisauden moderneihin näkemyksiin, paljastaen todellisen potentiaalisi ja tarjoamalla käytännön neuvoja juuri sinulle. Joten, mitä vielä odotat? Napsauta subscribe-painiketta ja älä unohda painaa bell-icon-ikonia saadaksesi syvällisiä videoita, vinkkejä ja näkemyksiä siitä, miten numerologia voi muuttaa elämäsi. Yli 40 kielellä tarjottava sisältö tuo numerologian kaikille, missä tahansa oletkin tai mitä kieltä puhut. Liity Numeroguru-yhteisöön tänään ja löydä, kuinka numerot voivat avata maailmaa mahdollisuuksia.